suun liitetään äärimmäisen paljon tarinoita. Joka puolella tuntuu, että media ja kaikki kertoo koko ajan jotain tarinoita, että OJ sitä ja toinen tätä. Ja toisaalta vaikuttaa sitten aina, kun sä oot paikalla, niin äärimmäisen rauhallinen, määrätietoinen ja kaikkea mahdollista. Niin mitä sä koet sen, että mistä tällaista niin kuin tarinaa susta halutaan kertoa? Joo. No tietysti varmaan oma suhde mediaan, niin se ei ole vuosien varrella varmasti ollut paras mahdollinen. Siinä on menty monta vuotta, mentiin välissä, ettei puhuttu Suomen medialle, koska omasta mielestä ja niiden mielestä, jotka hoiti mun asioita, niin media ei kohdellut oikein. Oli tosi paljon perättömättiä juttuja. Tietysti varmasti siitä, että silloin kun aloitti pelasi nuorena maajoukkueessa ja IFK:ssa ja sitten nuori mies tekee nuoren miehen juttuja ilman minkäänlaista mediakokemusta, niin varmasti on tullut sanottua sellaisia juttuja, että se riipasee varmasti kiven pinta aika kovastikin, mutta pyrkinyt hoitaa nämä nyt viimeisten 5-6 vuoden aikana varsinkin niin ammattimaisesti. Tämä kuuluu tähän työhön, median kanssa työskentely, ja niin mä vaan pyrkinyt pitämään ne jutut sit siinä, että hoidetaan ammattimaisesti, niin sitten siellä työpaikalla, että ei tarvitse sit kentän ulkopuolelta ja nimenomaan ei muista kuin pelijutusta sit antaa näitä juttuja. Ja nettiin on helppo kirjoittaa kaiken maailman viisasteluja ylipäätänsäkin, muun muassa paljon lukee tarinoita siitä, että puhutaan NHL-pelaajista ja Suomesta käsin ikään kuin esimerkiksi arvostellaan ja arvioidaan NHL-pelaajia. Sulla esimerkiksi on satoja NHL-pelejä. Ei sitä varmaan moni kuitenkaan sitten oikeasti ihan ymmärrä tai tajua, mitä se tarkoittaa. No ei, kyllä niin kuin maailman kovimmassa liigassa kun pelaa, niin se on ympärivuotista hommaa. Jos sä 2 viikkoa oot kalenterivuoden aikana huilaa tekemättä mitään, niin se on paljon. Itse olen esimerkiksi aikaisemmin, niin jos ei ole päässyt NHL:ssä pudotuspelejä, ei ole tullut MM-kisoihin, niin treeni alkaa sitten saman tien seuraavana päivänä. Itse olen ottanut sellaisen käytön, että silloin pitäisi kumminkin olla pelaamassa. Niin sitten treenataan niin pitkään kuin Stanley Cup-finaalit on pelattu ja sitten huilataan viikko ja sitten jatketaan treenaamista. Tämä on niin kuin ympäri vuotuista hommaa ja tietysti vanhemmiten oppii enemmän ja enemmän, kuuntelee omaa kroppaa ja rupeaa ymmärtää sitä, että miten paljon pitää tehdä töitä, että pystyy pelaamaan sille siinä liigassa ja hyvällä tasolla, että kumminkin silloin kun ikää tulee, niin jos olet samalla viivalla sen nuoremman pelaajan kanssa, niin seurajohto varmasti valitsee sen nuoremman pelaajan aikaisemmin, että pitää itsestäänkin tosi paljon huolta. Ihan varmasti. No nyt sä oot Minskissä täällä ja Leijonapelit kutsuu, niin joukkueen kapteenina pääset sen aloittamaan ja saat sen kunnian, niin eihän tää varmaan niinku tähän tää hieno valoisu. No joo, että se on hieno ele valmennusjohdolta ja johtoryhmältä, valitsivat kapteeniksi, mutta niin kuin tässä joukkueessa niin paljon nuoria pelaajia tai ensikertalaisia, mutta nämä kaverit on kumminkin pelannut tässä SM-liigaa ja Euroopassa monta vuotta jo, että ei tämä mikään niin kuin älyttömän nuori joukkue on, että Suomessa jääkiekkoilijaksi ne rupeaa ammattilaiseksi 16-17-vuotiaana, kun liksa rupeaa juoksemaan. Että kyllä tässä niin kuin sinänsä niin pelaajat tietää, mitä se vaatii päivästä toiseen. Että jokainen johtaa omalla tyylillään ja sitten varsinkin tällaisessa joukkueessa, missä on monta ensikertalaista, niin iso teema täällä on olla, että jokainen pystyy olemaan oma itsensä ja heittäytyy tälle hetkelle ja elää tätä hetkeä.
joka päivä. Ei täällä kannata ujostella ja muuttaa pelityylejä. Jokainen on kumminkin ansainnut sen paikkansa tässä joukkueessa. Ja mun mielestä jokainen on johtava ja pystyy johtaa omalla esimerkillä. Että täällä on itsekin niin silmät ja korvat auki joka päivä. Tää varmasti tulee oppia uusia juttuja ja näkee, että miten jotkut pelaat valmistuu ja miten ne pelaa ja treenaa. Että tää niin kuin joka päivä pystyy jotain oppia. Jos on sellainen asenne, että haluaa oppia, niin aina pystyy oppimaan. Että kyllä tää itsekin varmasti tulee oppia tosi paljon noilta pelaajilta.